Vaseneri miinus, satan. Vasen, kaksi oikea, eri miinus, urat. Viis. Nyppy täys, kuus. Vasen täys yli, 120. Tarkka paikka, nyppy kolme, oikee helppo. 9. Nyppy vasenlaita täys, 8. Nyppy keskeltä täys, alas, 120. Pitkä vasen eri, miinus. Ja tupla nyppy täys. Ja pikku nyppy täys, 120. Nyppy vasen, 4 oikee, K. Soraa, älä. 8 nyppy täys, 5, tupla nyppy täys, 100. Vasen täys, miinus yli, putoo. Ja pikku nyppy 4, vasen eri plus soraa 4. Nyppy täys, miinus 5, nyppy 2, pitkä oikee eri. Yli soraa, jatkuu pitkä oikee helppo 4. Nyppy ja oikee eri plus yli, heti vasen eri plus 9. Tupla nyppy täys ja vasen täys yli 9. Pikku nyppy täys 7. Nyppy 4. Huomio vasen täys miinus yli putoo alas. Ja pikku nyppy oikee eri plus. Heti. Nyppy täys miinus. Hyppää 5. Nyppy vasen eri. Lopussa yli 6. Lyhyt oikee helppo heti. Vasen huomio 4. Nyppy oikee eri alas 4. Vasen nopee plus. Jatkuu vasen helppo. 8. Pitkä nyppy oikee K. Älä. 4. Tupla nyppy täys 4. Vasen ja nyppy alas 2 oikee nopee plus soraa. 4. Pikku nyppy 3. Vasen nopee. 4. Oikee nopee. 5. Pitkä vasen K. Kirraa. Ja oikee eri. 6. Oikee K. Ja vasen eri plus. Jatkuu nyppy 1. Vasen K. 130. Vasen eri heti nyppy lyhyt oikee eri plus. 120. Oikee täys ja nyppy täys 3. Nyppy hyppää 4. Oikee ja vasen eri miinus älä. Heti pitkä oikee eri miinus. Kirraa yli. Ha ha ha!